Moro vaan kaikille. Se on maket täällä näin. Nyt mä oon tehnyt monta videota tietokoneessa etupista ja nyt mä ajattelin, tää kuitenkin maks tuli hiiren tos vähän aika sitten. Mä ajattelin, että se tulis mukaan tähän nyt uuteen esittelyyn. Koneen sisällä. Rytsenin 2700X. RTX 2700 Super ja tuolla alla on vielä GTX 760. Se on niinku yhdistetty tuon toiseen näyttöön ja toiseen näyttöön tuon moneemi. Sitten tässä on tää 300, noin 300 euron Samsungin näyttö. Vähän kaareva tolleen. 2K-resoluutio. Full HD-resoluutio tapaksi joku 40 euroa. Tää näppäimistä on joku 170 euroa. Corsairin K95 Platinum. Logitech G502. Lukeeks tossa joo? Lichtspeed. Eli langaton. Semikävyt hiiri. Satku. 120 mä siitä maksoin, se oli normihinta 140 euroa. HyperX Cloud 2 kuulokkeet. Ihan jees silleen voin kertoa. Mun Logitech C922 Pro webcam. Tätä mä käytän siis videoissa. Tai siis niin. Joo. Mun puhelin Xiaomi Mi Note 8 Pro. Tämmönen. Mut ei kai siinä hei. Kertokaa minkälaisia videoita haluaisitte vielä nähdä mun kanavalla. Fortnite Live nyt tulee tottakai, mutta siis mitä muuta. Ei kai siinä. Ja laittakaa jotain kommenttia tykkäysvideolla. Kiitos.